Kultamailla asioiden hoitaminen on joskus todella vaikeaa. Ne, jotka ovat valmiita uhraamaan ja olet valmis kohtaamaan haasteet, onni kyllä seuraa. No nyt sitten tehdään kuitenkin se tämän päivän testimonttu tuonne, mutta tänään meillä on tässä semmonen vähän vakavampi homma tässä illan päälle. Valmistellaan siihen monttua, että seremoniatilaisuus sitten. Mutta otetaan tästäkin kuitenkin nyt muutama ämpäri ihan testiksi, koska tuosta aivan leirin keskeltä on otettu testiä joskus aikanaan siinä iltanuotion loisteessa, niin siinä ei ollut minkäänlaista merkkiä, mutta ei sitä tiedä mitä tässä on, että katsotaan. Tässä nyt kerätään meidän neitsellistä vaskaa ja varten tämmönen truupotti sitten. Eli tähän putkeen tulee näitä hippuloisia ja sitten lyödään sinne vaskooli, minkä Juho tuossa vaskaa sitten jossain vaiheessa. Jos se hukkaa kaikki, niin shit happen. Luottoa löytyy. Luottoa löytyy. Se on tärkein. Nyt tultiin tähän kuitenkin, mistä voisi ottaa testikaivulta, koska me ollaan tultu nyt vähän silleen lyhyin stepein tuolta. Me tiedetään nyt tuo yksi haara. Ja tässä tuo minun leirintäkenttä, niin siinäkin kuitenkin merkkejä on nyt näköjään. Niin nyt sitten tämä viimeinen uoma, jos me tästä nyt saadaan jotain selkoa sitten, että tässä nyt on, niin tiedetään, että tuolta suuntaankin sitä meille on sitten tullut aikanaan. Oi vitun munat, saatana. Ollaan menetetty tää peli. Ananasäkää. Ei tässä ole joku kommentti. Kyllä täällä vaan perkele kuuma on. Joo, testimonttu on siinä vaiheessa, että me aletaan varmaankin tässä nyt läjittämään tätä aineesta. Siinä ensimmäisessä testissä oli oikeastaan tämän vaiheen niin kuin isoin hippu. Ei edelläkään nyt puhuta mistään älyttömyyksistä, mutta siis semmonen niin kuin isoin tähän mennessä 2 ämpäriä. Sitten vaskasin niin kuin käytännössä tämän pinta-aineen lähöissä, niin tehdään tästäkin nyt läjää. Meillä on sitten rännitysvehkeet tuolla, niin tässä meillä muutamat läjät on sitten valmiina, että ne sitten mahdollisesti huomenna sitten käsitellään läpi, mutta mätkitään tästä nyt läjää valmiiksi ja katsotaan sitten mikä on tulos. Anna mennään! Vittu munat, anna mennään! Stop! Stop! Vittu munat! Ei! On tää vittu työmaassa. Ei, tämä on vasta alku. Jumat kokkelit. Nämähän on ihania. Mä voin kuule tunteen näistä kullankaivajien hakkuja iskut ja haistaa heidän hikeensä. Sinähän se on kuule ihan silkka paska. No, nyt ehkä ensimmäisen kerran tulee tällaista vähän erilaisempaa maa-aineesta näissä testimontuissa ja nyt meillä on tästä tämmöistä vähän harmahtavampaa, jokseenkin savimaisempaa
ainesta, niin mitähän Samuli mahtaisi pohtia tästä, että onko ideoita tai kokemusta, mutta silleen. Niin, ne on nämä saviset maat on viime vuosina saanko pistänyt meidät kovasti pohtimaan, että mitä ne oikeastaan merkitsee, mikä sen tekee tuon värin. Jos sulla on jotakin ideoita tai tietoa asiasta, niin pistäpä tuonne kommentteihin kuulee. Mä oon kaiken näköisiä versioita lukenut itse netistä, mutta mä en oikein mistään vaan saanut semmoista selkeää hyvää käsitystä vielä. Otetaanpa tuostakin testit. Tämä alkaa olla aika lailla sitä samaa tasoa nyt tuon ojan veden pinnan kanssa, että katsotaan saadaanko me kohta vettä naapuriksi. Aletaan olla testimontu loppuvaiheella tässä, koska meidän rännitystila tuossa loppuu kesken, mutta kävin tuossa harmaata aineesta vähän vaskailemassa ja se vaikuttaa oikeinkin hyvältä. Siinä tuo rauta jyvästen koko alkaa niinku kasvamaan ja sieltä löytyy almandiineja. Ja mahdollisesti en tiedä mitä ne mustat kidemmäiset jutut oikein on, että vieläkään oikein selviä, että voisiko ne olla korundeja vai mitä ne on. No anyways. Tuossa saattaa olla semmoista hyvää aineesta tämä harmaa osuus, että huomenna kun me tuolla sitten maltilla rännitellään, niin katsotaan sitten mitä tässä montussa on tulosta ja tehdään sitten johtopäätöksiä siitä. Ja ei muuta kuin painetaan vaan kovasti duunia perkele. Tilaa kanava ja paina peukku. Hei, muistakohan pistää noita kanavajäsenyksiä tilaamaan. Sieltä näkee muun muassa noita koko tarinoita, missä on nämä videot melkein leikkaamattomat. Siinä on niin paljon enemmän materiaalia. Ja sitten sinne tulee varmaan kaikkea muuta. Muun muassa mahdolliset ringinpaikat tulee jossain vaiheessa sitten niin kuin ne oikeat enemmän niin kuin avoimesti sinne näkymään ja sitä kautta saat vähän niin kuin etua pistää hakua, jos niitä tulee. Plus muuta kaikkea, mitä me touhutaan. Ja yksi mikä tuli mieleen sitten mustasta, että se voi olla myös joku turmaliinikin, mutta kun ei tässä ole oikein semmoisia välineitä, millä pystyisi tekemään semmoista erottelua nyt niin kuin. Kovuus ja kiderakennehän ne tietenkin olisi tässä parhaimmat vihjeet siitä, että onko se turmaliinia vai korundia. Toki jos ne on kovin pieniä sirriä, niin aika hankalaa testata. Yksi ainakin tommonen selkeä tuolta kurkista. En tiedä näkyykö, mutta siistetään vielä vähän, jos sieltä otetaan. Mutta ei se tyhjää maata se betoni siellä on. No päiväpulukassa ja sieltä tuli kyllä ihan hyvän näköistä aineesta sitten ihan pohjaltakin, niin kuin, vaikka se oli semmoista betonilaastia. Oikeastaan kun sitä koetti sitten alkaa vaskailemaan, mutta sieltä tuli sitten 2 selkeätä hippua pelkästään yhdessä ämpärissä, että kyllä se nyt hyvää viitettä antaa meille siinä, että ei nyt tyhjää maata varmaan huomenna rännitellä. Hyvä päivä kaiken kaikkiaan. Se on ihan tuossa meidän leirin lähellä tämä kaivanto, niin jatkoa ajatellen se on sitten ihan mukava, että melkein saa teltaa ovelta kävellä montulle, ettei tarvi sen enempää miettiä. Huomenna sitten rännitellään noita läjiä pois ja katsotaan sitten miten päivä on jäljellä sen jälkeen. Ja että joko sitä tehdään vähän siirtymää jo tuonne pääkaivannolle sitten. Seremoniatilaisuus sitten illalla.
Maasta sinä olet tullut. Ja maahan sinä menet. Muista peukuttaa. Niin mekin tehdään. Kultaleirin huoltaminen on joskus todella vaikeaa. Mutta tämän kanavan tilaaminen ei ole vaikeaa, jos alta vaan painat.